Meille Veikkauksen asiakaspalveluun tulee yhteydenottoja eri kanavien kautta. Asiakaspalvelujemme kattavan asiaosaamisen lisäksi harjoittelemme asiakkaiden kohtaamista erilaisissa tilanteissa. Pidämme huolta asiakaspalvelijoidemme osaamisesta jatkuvalla kouluttamisella, ja on äärimmäisen tärkeää, että heillä on osaaminen ja kyky kohdata asiakkaat oikein kaikenlaisissa tilanteissa. Hyvät vuorovaikutustaidot ja empatiakyky ovat äärimmäisen tärkeitä taitoja asiakaspalvelijoille, koska yhteydenottojen joukossa on myös pelaamisesta huolestuneita ihmisiä ja heidän läheisiään. Yhtenä tärkeimmistä tehtävistämme on ohjata heidät oikeanlaisen avun piiriin. Muistathan, että peliongelmiin on apua saatavilla.